mä tykkään itsekin pelaamisesta ja tietokoneista, niin mä vaan halusin tulla tänne koklaamaan tätä kurssia. Mä oon keksinyt tosi paljon pelejä, mut en voinut tehdä niitä, niin nyt mä voin tehdä vähän niistä. Niin kun... Mä en ole kauhean urheilullinen, niin kyllä mä välillä kavereiden kanssa pelaan futista, mutta mä en ole kauhean urheilullinen, niin mä tulin sitten tänne. Mulla oli harrastuksena jo ollut syksystä asti sellainen ohjelmointi kurssi. Tosi harvoin mä oon tietokoneella, paitsi nyt tää viikko. Nyt mulla rajoitetaan silleen, koska mä oon tää kurssi, niin mä oon joka päivä tietokoneella. Meillä on kyllä peliajat, eli mä saan pelaa niinku 3 kertaa viikossa. 45 minuuttia. Minecraft on kyllä parhain mun kaikista peleistä. Mä yleensä menen sellaisessa sivulla kuin spell.se, niin siellä on kaikki kivoja pelejä. Mä sain syntymäpäiväksi DS-pelin kuin Pokemon White. Niin sitä nyt on pelannut, mutta... No, mä pelaan yleensä kyllä kotona Minecraftia, mutta sitten mä pelaan näitä kaikenlaisia nettipelejä. Jos tulee joku kaveri, niin sit me niinku pelataan jotain Simsia tai jotain tällaista. Mä yritin joskus asentaa sen Scratchin sinne mun tietokoneelle, mut se ei toiminut jostain hassusta syystä, niin sit mulla on se Scratch tällaisella tämän kokoisella koneella, niin vähän vaikea joskus ohjelmoida, mut kyllä mä nyt enimmäkseen ehkä pelaan jotain nettipelejä. Isi lataa sen peliohjelman, niin se kertoo, että täällä voi sitten tehdä niitä pelejä. Se oli joskus, kun mä olin 7, niin sitten mä innostuin siitä peliohjelmoinnista. Jopa semmoinen tosi helppo peli voi kestää 2 tuntia, koska se niin kuin, on niin paljon asioita, joita pitää laittaa sinne. Ja sitten pitää vähän miettiä, että millä tavalla se nyt pitää laittaa. Ja sitten pitää piirtää tai hakea ne taustakuvat ja ne hahmot, jotka sinne tulee ja kaikki sellaista. Kyllä mä siinä vielä tarvitsen apua pikkusen niin kuin parissa. Paljon helpompi ohjelmoida, jos osaa ne. On niin kuin käynyt läpi vaikka koulussa ne koordinaatit, mutta kyllä se niin kuin oppii aika nopeasti. Että se ei ole niin kuin mitenkään niin vaikeaa, mutta se on.